kokoinen. Tää kokonaan. Joo, anna mennä. Kunnon valot, että saadaan naamaa kasvu hirveästi hyvin. Joo. Siitä vaan nyt rohkeasti. Pureskele hyvin se. Pureskele hyvin rauhallisesti. Sä voit laimennukseksi ottaa sitten nagat. Niin. Onko suukohteet paha? Ei. Ei mikään. Ei se. Ei oo sillainen. Nyt lähtee niinku kielen päässä tuntuu. Sitä on niinku poskissa on varmaan vielä tavaraa, mutta on niinku... Miten se kurkku? Ei se ala vielä pitkään aikaa. Ei kyllä kurkussa vähän on sellainen nielasee, niin tuntuu, että siellä on vähän jotain. Nyt on kyllä kieli ihan liekeissä. Tää on niinku samanlainen kuin nakassa, niin on nyt kielessä oikeastaan. Nyt on aika pahasti kielessä kyllä. Silmät on samanlaiset kuin nagat. Otetaan semmonen tyhjän mahan. No niinku joku tökkii niinku oikeesti kieleen. Niinku. Ota kun se alkaa, se vasta miettii tätä asiaa. Aha, Joo. nyt on kurkussa aika hyvin. Ota nyt kun se alkaa kohta. Mä otin pienen palan. Ei toi oli, joo, toi on pieni kanssa. Mä sen takia keräsin ihan pienimmät. Onks tässä siis tämä näin TSM? Joo. TSM? Joo. Joo. Mut on sen näköinen. Joo. Nyt sattuu oikeesti, ei herra jumala. Kato. Vesivalo silmistä. Mitä se nyt menisi? Antakaa niin ottaa, ei herra jumala. Ei ole Ei ole maitoa. mitään. Eikä muka oikeesti ole yhtään. Nakasinappia olisi. Joo, nakasinappia. Otatko sä? Antakaa mulle joku tipposentas. En mä sitä mä haluan. Ota pikkusen kerralla vaan. Se auttaa vaan sen hetken, kun Niin. se haluaa sieltä kurkusta alas. Oi soota. Te ootte kyllä ilkeitä ihmisiä. Oliko se Kari Herkkuta? Oh. Mitä ne pakon pistää itse? Näitä täytyy ottaa sitten tonne syöntikilpailuun. Oi saatana, tää on muuten kurkussa ikävä. Se on sinne miksi sä Ota se rupee kiristymään. Joo. pitää... Sitä miksiä? Se oli hyvä. On tää omalla tavallaan jo hyvä, mutta ei. Kumpi on kireempi, naka vai toi? No, tää on niinku, tää juoksee niinku mutkassa, kun naka vetää josta piikkareita jalkaan. Niin. Paljonko se sitä syö? Se on pienen kokonaisuus. Joo. Pieni kokonaisuus. Joo, tommosen pienen kokonaisuus. Se on yllätyskulma. Oh. Joo. Terveisiä Fisulta. Saat käyttää ihan niinku myyntitarkoituksiin näitä kuvia. Tyytyväisestä asiakkaasta kuva. Ja sitä asiakasta tyytyväisyyttä. Iloinen hallituspaikasta. Oletko katsonut tää polttaa mahaa? Se kertoo enemmän kuin... Niin, että tässä on 2 tunnin kotimatka. Tuokaa nyt lisää maitoa. Ei ole. Ei ole. Anteeksi, onko kermaa? Pitäisikö antaa suku?